Etsitkö tunteita herättävää ja vaikuttavaa tapaa markkinoida, joka todella vangitsisi yleisösi huomion? Tai haluaisitko selittää, miten monimutkainen prosessi tai tuote toimii? Animaatiovideot ovat mitä mainioin ratkaisu. Tarjoamme kahdenlaisia valkotauluvideoita. Valkotauluvideo viestii tarinasi yksinkertaisesti ja nopeasti. Piirtäjän käsi piirtää elementit videoon väreillä tai ilman. Haluatko enemmän yksityiskohtia ja liikkuvia hahmoja sekä taustoja? Tämän mahdollistaa Premium-valkotaulu. Huikeaa, eikä vain? Tiedätkö, mikä muu on aivan mahtavaa? Valikoimamme 2D-animaatiovideoita. Meiltä löytyy 3 eri tason 2D-animaatioita. Täysin animoituja videoita ilman piirtäjän kättä ja kynää. Tämä on 2D-animaatio. Toivoisitko hieman enemmän yksityiskohtia? Premium 2D-animaatio loistaa herkillä liikkeillä ja tarkoilla piirroksilla. Loppuhuipennuksena. Ultimate 2D-animaatio tarjoaa ylivoimaisesti laajimmat tyylivaihtoehdot sekä korkeimman tason yksityiskohdat. Kiinnostuitko? Me löydämme juuri sinulle sopivan videotyylin. Ota meihin yhteyttä.